elämäni kovin starttilista, missä mä oon ikinä ollut. Jos sais valita vain yhden kilpailun, mutta menis katsomaan paikan päällä Suomen yleisurheilukisosta, niin kannattais valita... Kausi on pistetty vauhtiin. Tässä nyt on muutama kisa tosiaan juostu ja mulla on seuraava kisa Paavo Nurmen kentässä Turussa. Viimeisiä valmisteluja siihen tehty ja tervetuloa vlogiin. No okei, en mä viitis oikeesti on. Muutaman kerran päätynyt keskustelemaan Suomen yleisurheilukisoista ja siitä, että niitä kannattaa käydä katsoa nimenomaan paikan päällä. Ja semmoisessa keskustelussa mä oon useasti päätynyt sanomaan silleen, että jos sais valita vain yhden kilpailun, että menis katsomaan paikan päällä Suomen yleisurheilukisosta, niin kannattaisi valita Paavo Nurmi Games. Koska tää on tosi hyvin järjestetty, vähän semmonen isomman budjetin show ja täällä on aina maailmanluokan staroja paikalla. Ja sitten tässä on kiva myös se, että järjestäjä haluaa ottaa mukaan myös niitä suomalaisia, vaikka niinku ois kuinka kova star. Tosiaan niin esimerkiksi Kasilla on täällä Paavo Nurmen kentässä päässyt monesti tosi koviin starttilistoihin, mutta huomenna taitaa kyllä olla niin, että se on elämäni kovin starttilista, missä mä oon ikinä ollut 800 metrillä, niin se on nyt sitten huomenna luvassa. Että ihan mielenkiintoista nähdä, että miten siinä pärjäilee ja sinänsä taktiikka on tosiaan helppo kyllä laatia siihen, että siinä niin kuin vaan ottaa paikan sitä ryhmän perästä ja veikkaisin, että jos vaan sillä ryhmän perässä vaan pysyy, että on siinä niin kuin ryhmässä mukana, kun tullaan maaliin, niin kyllä mä silloin osaisin odottaa, että silloin tullaan myös ihan kovaa aikaa. Ja olisi se kiva tosiaan päästä siinä myös muutama päänahka ottamaan siitä ryhmästä. Kato, eikö se ollut hyvä tulla samaa matkaa? Mä menin tosiaan kyillä edestakaisin ton reissun, kun unohti tää urheilijapassi ja ei päässyt tänne tätä urheilijoiden alueen ilman sitä, niin piti lähteä hakemaan. No, sattuuhan näitä. Aktivointiliikettä, minkä teen kuminauhalla, niin sitä varten tarvin penkkiä. Ja tätä alueelta oli yllättävän vaikea löytää penkkiä sitä varten, mihin sais istuttua. Niin mä vaan kävelin tonne teltoille, missä on noin K-ruun, mutta sieltä meni miesten sataisen finaalin telttaan ja pyysin sieltä lainaksi sitten yhden penkin. Onneksi siellä oli 9 penkkiä kuin 8 finalistia, niin sain sitten yhden niistä sitten muutamaksi minuutiksi lainaksi silleen, että sain siinä sitten istuttua ja tehtyä noin liikkeet sitten. Mutta nyt on sitten aika lähteä vörttelemään, ei muuta kuin kaikki peliin. Niin. No niin, vlogin virallinen kisaraportti. Tällä kertaa meillä on vierailuna tähtenä Ville Lampi. Oli kyllä hyvä kisa, että siis kovaa kisaa luvattiin ja kovaa kisaa se kyllä oli, että Andreas Kramer esimerkiksi kisassa 5 ja juos alle 1.45, että niinku ihan hullua kyytiä. On silleen tyytyväinen aikaan, että 1.46.5, että se on niinku kyllä hyvä aika ja arvokas. 8 sijaa tuli myös. Ja... ei mitään, aika kovassa mankelissa oltiin kyllä, että alkuvauhti oli aika raju, mutta
jojossa pysyttiin ja PB on aina jeejee omalla kohdalle. Kyllä se pitää nyt osata nauttia ennätyksestä. Ei ihan mennyt alle 1.7, mutta se jättää sopivasti. Jättää nälkään sopivasti. Kenttäkello vähän huijas. Se antoi niinku molemmat meistä katsoa vähän silleen, kun mäkin tulin maaliin, niin mä katsoin, että kenttäkello olisi pyörinyt siinä 1.45 puolessa. Mä olin vähän silleen, että vitsi, menikö EM-raja siinä, mutta se oli vähän myöhässä. Se oli vähän perässä rullaamassa se kello, mutta tota... Kesä jatkuu. Nyt kun kisapäivä suosikkihetki on kyllä niinku, varsinkin semmoisessa tilanteessa, että katsomaan on tullut paljon yleisöä paikalle. Niin kuin vaikka just Paavo Nurmin Gamesissa on monta kertaa mulle jäänyt mieleen se hetki, kun astellaan callroomista sinne stadionille. Laskeudutaan sinne kentälle ja ympärillä niinku avautuu se ihmismassa siinä ja musiikki soi ja on niinku hieno tunnelma. Et siinä on samaan aikaan tosi keskittynyt siihen kisaan, mutta sitten se on tietynlainen semmoinen ehkä siirtymäkin siihen, että pää vähän niinku tyhjenee kaikesta, että siinä niinku alkaa vaan elämään just siinä hetkessä. Ja eilenkin mä just katse vähän siinä niinku kiersi ympäri sitä stadionia ja katselin siinä. Ja se on hauska, kun sitten ollaan Suomessa, niin sieltä muutamat sitten aina tälleen tunnistaa ja moikkaa sitä, hyvä joudas, ja sitten sinne on hauskaa aina vähän moikata sitten takaisinkin ja näin, niin se on kyllä semmoinen hetki, mistä itse kyllä tykkään. Taas kisapäivä. Tänään on Kuortanen GP. Mä tulin tähän Saarijärvelle. Tästä on sen verran lähempänä Kuortanen, että tästä on kätevä ajaa nyt sitten samana päivänä, kun on kisa, niin sinne Kuortanelle. Tänään tosiaan 1500 metriä. Tää Kuortanella on ollut patiopaikat, sohvat, mitkä täällä ylhäällä on. Niin tota... Tää on varattu meille. Ai saakeli, veitte mun paikan. Mulla ei tullut sohva, mutta sori. Tänään vielä, ei tiedä. Niin joo, katsotaan, toivottavasti sitten pääsin lopulta kuitenkin. Mulla on tämmönen aika perinteinen tapa on se, että kun mä lähden se verryttelemään, niin mä tuon mun reppun tänne koolin teltalle ja sit se on niinku siellä valmiina, kun mä tuun sitten ennen kisaa tänne. Ja nyt se olisi sen aika tosiaan, että reppu tänne ja verryttelemään. Se on. Siinä lähdettiin hyvää vauhtia. Sain seurattua hyvin mukana, että tuntui silleen juoksu niinku kepeältä. Ja toki sinne niinku kolmannella kierroksella jo vähän tunsi, että ei sinne ihan ilmaiseksi pääse tulemaan mukana. Mutta kuitenkin säilyi semmoinen vahvuus siinä askeleessa. Ja se siinä jättikin semmoisen turhauttavan fiiliksi nyt tästä kisasta, kun se tuli niinku hyvin tuohon 1300 metriin asti. Ja sitten kun lähti viimeinen 200 metriin, niin se olisi melkein niinku on-off-kytkimestä olisi painettu tehot pois kropasta, että tuntui vaan, että ei niinku löytynyt sitten enää mitään vääntöä tuohon viimeiselle kakkoselle. Mulla on nyt teoria, että minkä takia toi loppu tuosta hyyty. 800 metrin kunto on hyvä ja sen takia mä pystyn ton alkumatkan tulemaan noin rennon tuntuisesti, koska se on kuitenkin niin kaukana sitä 800 metrin vauhista. Mutta sitten kun tullaan tänne, niin kun lähdetään viimeiselle kierrokselle, ei ole semmoista ihan täyttä valmiutta niin kuin tonni vitoselle. Ja siinä se sitten, se on vaan just sitten se, että se oli sen verran ratkaisevasti liian kovaa se alkuvauhti sitten siinä kuitenkin, koska tosiaan vauhti oli kyllä hyvää. Et siitä kun olisi jaksanut maaliin, niin sitten olisi tullut kyllä hyvin aikoihin, mutta nyt vaan ei sitä tapahtunut. Että ei muuta kuin vaan jatketaan kohti seuraavaa kisaa sitten.
lähdin tässä heti seuraavana päivänä ajelemaan Lahteen, koska mä oon tänä vuonna YAG:n kummiurheilija. YAG on siis semmonen nuorten yleisurheilutapahtuma. Pikkuveskulle sitten tekemään vielä VK-treenin. Sain järjestäjän puolesta sitten kunnon treenipaidat. Mä kuulen, että on lahtomasti tämmönen perinteinen treenipaikka tää pikkuveskun kierros, mutta itse pääsen sitten ekaa kertaa testaamaan sitten, että onko tää maineensa veroinen. Miltä juoksu tuntuu? No kyllä se eilinen kisa vähän siinä tuntuu, mutta ihan semmoista kivaa, että on niinku VK aina hyvä, sillä saa vähän niinku hapetettua lihasta silleen, että saa niinku se auttaa niinku sitä palautumista silleen siltäkin osalta sitten, että saa niinku vähän hapen kiertämään kropassa. Oli kyllä mukava päästä käymään tuolla YAG:ssa paikan päällä, että oli silleen hauska nähdä tuota nuorten menoa ja oli paljon porukkaa paikalla, niin oli silleen itsellekin tosi kiva käydä siellä. Ja näistä nyt tämän viikon omista kisoista silleen, että molemmissa ehkä yhdistävänä tekijänä se, että siinä ei niin kuin taktisesti ollut hirveästi valinnanvaraa, että kärki lähti kovaa ja siinä oli pysyttävä perässä. Ja Paavo Nurmi Gamesissa tosiaan siinä letkamuodossa semmoisesti siinä pysyi ihan hyvin mukana ja tuli itsellekin hyvä aika siinä. Kuoltaneella taas sitten siinä hyyty sitten loppui ja ei tullut sieltä niin onnistunutta juoksua, mutta ihan hyvällä fiiliksellä tästä kuitenkin kausi jatkuu. Tässä vaiheessa paina tykkäys videolle ja tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa, missä mä metsästän tuota viemisen paikkaa. Moro! Mä pistin se tuohon pöydälle, mutta se putosi, kun mä ponnistin. Yritetään uudestaan.